napakkata ja aurinkoista pikkupakkaspäivää. Siinä on matikka ollut nyt parisen tuntia roikassa. Ja akkulaturi on siinä kaiken varalta paikallaan ja tänne on sitten vielä yksi piuha viritetty tuohon suodattimen jalalle. Siinä kai se on sitten öljynpaineen mittari. Mittari on tuossa kabiinissa ja ruvetaan paakaatettaa yksinkertaisesti konekäyntiin ja katsotaan, näyttääkö mittarit isoja lukemia vai näyttääkö mitään. Itellä saattaa nuo verenpaineet välillä vähän näyttää isojakin lukemia, mutta niin mitä liian mahtainen natikan mittari näyttää. Kytkintä pohjaa ja annetaan vähän hehkutusta ja jalkakaasua pannaan sen verran, että riittää. Tuossa on mittari tuossa ikkunalla. Katsotaan, värähtääkö viisari vai tapahtuuko mitään. Joo, ei värähystäkään painemittarissa. Ei uskalla nyt enempää käyttää. Kyllä se pitäisi tuolla käytölle jo reagoida. Ja kaikki pitäisi olla nikipittäihin. No, kyllä. Ei katse auta. Lähetäpä köpitetään taas koskiraptorille. Tuomon taikka vellun juttu sille. Se on moro. Joo, kävin tässä tunkasemassa vähän pottuja kulukkutorvesta alas. Ei ehkä tukehu ihan omaan vitutukseen tässä. Katsotaan vielä pari juttua tässä. Ennen kuin uskotaan tältä osin tämä homma niinkö. Elikkä tehdään semmonen juttu, että minä otan nyt kylmän viileästi tuon mittarin pois tuosta paikaltaan. Öljytörppä alle. Katahettaa nyt ihan sitten siltään, että siitä nyt pitäisi tuosta kyllä tulla sitten öljyä, jos siellä öljynpainetta on.
Joo. Kuten kuvasta näkyy, niin ei mitään. Ei mitään. Sitten vielä yksi juttu ennen kuin tässä kompastuu roikka ja vetää se turvalleen vielä kaiken muun hyvän lisäksi. Katsotaan tuonne konepällin alle. Kurkistellaan tuosta öljyntäyttöreijästä tuonne venttiilikoppaan. Siellä nyt näyttäisi, että ei se ihan kuivanakaan oo, mutta onko se sitten siltä jäljiltä tuo öljy tuossa, kun minä olen sinne nyt melko vasta vaihoin sitten öljyt. Siellä on ihan tuoreet öljyt nyt tuolla koneessa, että vähän mystiseltä nyt vaikuttaa. Siinä saisi joku kaveri nyt olla vähän kattelemassa, mitä tuolla venttiilikopassa näkyy. Näkyy, että jos sitä vähän käyttäisi tuossa. Mutta. Kyllä sitä öljyä pitäisi ensisijaisesti näkyä täällä. Ja tästä ei nyt näe. Joo. Asia menee nyt tutkintaan. Ei kai tässä muu auta. Jatkotutkimukset päälle. Joo, kyllä. Lähetäänpä mennä köpittämään. Joo, moro.